Ton tierna ossa lauleskelevat semmoset ihmiset. Eikö sun hanskoja? Tuus laittaa. Ei. Sitten jos käy paleltamaan, niin vielä pystyy siihen. Joo, Tälle kuin talossa on, ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkeimme ylitse käy. Guten Tag, meine Damen und Herren. Goedendag, mina damer och herrar. Buenos dias. Dobry dzień. Hyvää päivää, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa tälle opastetulle kierrokselle Savonlinnaan. Teitä on nyt opastus taas tiernapoikia. Siis tälle opastetulle aikamatkalle maailmanhistorian tärkeisiin tapahtumiin. Seuraavan tunnin Vilma. aikana... Ei voi jaksella tuntia, että asiasta voi olla tuntia. Puoli tuntia tai 20 minuuttia. Vilma. Seuraavan puolen tunnin aikana pääsette seuraamaan tuttua tiernapoikien esitystä. Mikäli teillä on esityksen jälkeen vielä kysymyksiä, vastaamme kysymyksiä. Tämä on nyt tiernaopastus, mutta muista. Muistakaa joka tapauksessa, että savolaisessa keskustelussa vastuu ymmärtämisestä on aina kuulijalla, joten nauttikaa opastuksesta. Herodes, hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodes, hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti kun hän tuli Murianein maalta. Siihen asti kun hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes olen minä. Herodes oli siis kuningas, joka hallitsi Jerusalemia ajanlaskumme alun aikoihin. Hän oli tunnettu julmuudestaan ja hänen kerrotaan tehneen hirmutekoja, joista ei kuitenkaan olla aivan täysin varmoja. Jaa, ja minä kyllä tykkäsin. Minä olen tyranni. Anteeksi, mikä tyranki? Mitä se semmoinen tarkoittaa? Tyranni, yksinvaltias. Vähän niin kuin paikallisen opasyhdistyksen puheenjohtaja. Tai useimmat johtajat yleensä. Jaa, minä tykkään, että minä en ole mikään tyranki. Minä olen kuningas Herodes, joka kannan minun kultaista kruunuani minun esi-isieni jälkeen. Miksi sinä olet noin muuta? Ja sen sanomaton kirkkaus se ulos loisti. Ja se tähti oli Jumalalta ulos lähetetty. Ja he riensivät uhraamaan kultaa pyhää savua ja mirhamia. On lapsi syntynyt meille ja poika annettu on. Hänessä elämän löysin Jumalan suosion. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaisevi, vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajattavi. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaisee.
Päivää. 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 Onpas siellä pyöreettiin. Kävittekö syömässä puki laatikkoon toivellista? Tietysti mitä nyt jouluna tuo paketti. Onko pukin poro jäänyt lappuun? Se on tuolla syömässä tuolla talon takana. Se on huilimassa, kun on pitkä matka edessä. Tankkaamassa. Joo. Pukin on kyllä mentävä huilimaan väliin. Pukki on väsynyt. Ei tommonen